Oikein hyvää aamupäivää, Raisio. Tervetuloa tänne Tasalan aukiolle. Me olemme tänään saaneet tänne iloksemme arvovaltaista vierasta, eli meillä on perussuomalaisten kansanedustajia täällä ja sitten myös kunnallisvaaliehdokkaita. Joten tänään saatte kuulla hyvää ja tietorikasta asiaa, ja sitä teille tulee kertomaan Jussi Halla-aho. Saatellaan hänen aplodien kerran. Kiitos. No niin, tuhannet kiitokset ja tervetuloa tänne perussuomalaisten, voisiko sanoa, kuntavaalitapahtumaan Raisioon. Suomessa on nyt viimeiset puoli vuotta puhuttu lähinnä koronasta, mutta me perussuomalaiset haluamme muistuttaa siitä, että korona ei ole Suomen ainoa eikä edes suurin ongelma. Monet isot kysymykset jäivät keväällä koronaepidemian jalkoihin, mutta ne tulevat vastaan entistä pahempina, kun tästä tautitilanteesta jossain vaiheessa väistämättä päästään yli joko rokotteen myötä tai muuten. Se keskeinen suuri kysymys Suomessa on julkinen talous. Se, että rahaa menee enemmän kuin sitä tulee, sekä valtion tasolla että kuntien tasolla. Tähän on olemassa muutamia selkeitä syitä ja samalla muutamia selkeitä ratkaisuja. Suomeen tarvitaan lisää tuottavaa työtä ja yrittämistä. Sellaisilla yksittäisillä toimenpiteillä kuin eläkeputken poistaminen tai ansiosidonnaisen työttömyysturvan porrastaminen ei pötkitä kovin pitkälle, jos töitä ei oikeasti ole tarjolla. Sanna Marinin punavihreä hallitus kaikkien sosialistien tapaan uskoo, että hyvinvointi syntyy verottamalla ja kylvämällä verorahaa. Mutta todellisuudessa hyvinvointi syntyy vain siitä, että ihmisillä on työtä ja että he saavat työstä palkkaa, jolla tulee toimeen. Ja siitä, että yrittäminen on Suomessa kannattavaa ja mahdollista. Marinin hallitus on sitä mieltä, että ilmastonmuutos pysäytetään tekemällä esimerkiksi teollisuuden ja kuljetusalan toiminta Suomessa mahdollisimman kalliiksi ja vaikeaksi. Todellisuudessa käy niin, että jos tuotanto savustetaan Suomesta ulos liian kunnianhimoisella ilmastopolitiikalla, niin se siirtyy Puolaan tai Kiinaan tai jonnekin muualle, missä se saastuttaa vielä enemmän. Ja siinä samalla menevät suomalaiset työpaikat, suomalaiset verotulot ja Suomen kyky huolehtia omista perusvelvoitteistaan omia kansalaisiaan kohtaan. Kohoavat verot ja asumis- ja liikkumiskustannukset tarkoittavat myös sitä, että tavalliselle työssäkäyvälle ihmiselle, duunarille ja yrittäjälle jää entistä vähemmän käteen omasta työstään. On aivan turhaa moittia ihmisiä työhalujen puutteesta, jos työn tekemisestä ei hyödy mitään. Aika harva on niin hullu, että haluaa tehdä töitä ilmaiseksi tai varsinkaan maksaa siitä, että saa käydä töissä. Hallituksella on omat ratkaisunsa näihin palkkakustannusongelmiin. Nimittäin se, että tuodaan halvempia työntekijöitä ulkomailta. Suomessa on pahimmillaan ollut tänä vuonna melkein 500 000 ihmistä irtisanottuna tai lomautettuna, mutta hallitus on sitä mieltä, että meillä on työvoimapula. On puhuttu siitä, että Suomeen pitäisi tuoda pikaisesti 80 000 halpatyöläistä kehitysmaista lisää. Toinen suuri kysymys julkisessa taloudessa on se, että jos rahat eivät riitä valtion ja kuntien perustehtäviin, niin miten meillä voi olla samaan aikaan varaa kipata miljardeja euroja vuosittain haittamaahanmuuttoon, kotouttamispelleilyyn, kohoavaan kehitysapuun, EUn koronaelvytyspaketteihin tai vaikka sukupuolineutraaleihin liikennemerkkeihin ja henkilötunnuksiin. Jos valtio ja kunnat eivät suoriudu perustehtävistään, niin Suomi ei voi samaan aikaan leikkiä koko maailman sosiaalitoimistoa ja harrastaa ideologista hörhöilyä. Kuntien ja valtion talous oli kuralla jo ennen koronaepidemiaa ja se on sitä entistä pahemmin tämän epidemian jälkeen. Juuri nyt olisi ollut korkea aika ja oikea aika ryhdistäytyä
ja ryhtyä panemaan asioita tärkeysjärjestykseen. Ikävä kyllä näyttää käyneen tismalleen päinvastoin. Koronasta on tullut veruke, jonka varjolla voi tehdä mitä hyvänsä ja toisaalta jättää tarpeelliset asiat tekemättä. Suomessa pidetään kuntavaalit ensi huhtikuussa. Kuntavaalikampanjoissa puhutaan tietysti paikallisista asioista, mutta kuntavaaleilla on myös valtava valtakunnallinen yleispoliittinen merkitys. Uskallan väittää, että punavihreän hallituksen uskallus jatkaa omaa politiikkaansa ja koko hallituksen jatko on kiinni kuntavaalien tuloksesta. Ja tämä jo itsessään on riittävä syy käydä äänestämässä. Kuntavaalit eroavat eduskuntavaaleista siinä, että ehdokaspaikkoja ja valtuustopaikkoja on jaossa tuhansittain, ja se tarkoittaa sitä, että kaikkialle maahan tarvitaan paljon ehdokkaita. Ei pelkästään julkkiksia, vaan tavallisia kuntalaisia. Miehiä, naisia, nuoria, vanhoja, duunareita, yrittäjiä ja kaikkea siltä väliltä. Ja me haluamme tällä kiertueella kannustaa kaikkia tavallisia kuntalaisia, lähtekää vaikuttamaan omiin asioihinne ja omaan tulevaisuuteenne ja ottamaan Suomea takaisin kunta kerrallaan. Täällä on tosiaan paikalla minun ja muun puoluejohdon lisäksi vaalipiirin omia perussuomalaisia kansanedustajia sekä paikallisyhdistyksen ja Varsinais-Suomen piirin ihmisiä, jotka mielellään neuvovat teitä näissä jäsenyys- ja ehdokkuusasioissa. Eli tervetuloa meidänkin puolestamme mukaan perussuomalaiseen toimintaan. Kiitän tässä kohdassa huomiostanne ja ajastanne. Meillä on formaatti se, että mennään vapaan seurustelun merkeissä, huomioiden kuitenkin asialliset turvavälit ja niin edelleen. Toivotan teille kaikille oikein mukavaa syksyä ja terveyttä. Kiitoksia. Kiitoksia Jussi Halla-aho. Ja tosiaan, niin kuin Jussi sanoi, niin täällä on kunnallisvaaliehdokkaita sekä myös kansanedustajia, jotka ovat paikalla, ja kahvia ja keksiä on tarjolla tuolla, joten olkaapa hyvä ja käykää heidän kimppuunsa ja keskustelemaan ja nauttimaan kahvista ja keksestä. Kiitos.